No joo, siinähän se oli sun ensimmäisestä karkeasta seulasta läpitte. Ja niin. Eipä tää nyt hullumpaa, että siitä on isommat päädynnät ja nämä on otettu jo pois. Ja niin sitten se on vielä näitä hännällisiä jäljellä. Ja ne lähtee sitten, jos ei tuossa toisessa seulassa, kun seulataan. Ensin seulasin sen 5 millisellä ja seuraavaksi sillä omalla 3 millisellä ja sitten onkin se juoksutus siihen, että saadaan nää tällaiset, kun mä saisin vaikka täältä kaivettuakin tällaiset yhden. Mistä mä löytäis? Tuossa. No jopas jotakin. No tuossa onkin iso pysykäärä, mutta saadaan tällaiset pois sitten. Niin. Niitä on vielä jonkun verran tuolla. Paljon tuli sutta kyllä, mutta tällä kertaa se ei oo kyllä. Se on kyllä nyt ihan tosta ilmasta kiinni, että tuo ei yksinkertaisesti toimi enää nollakelillä, että se ei oo tänne sellaisen ilmaan suunniteltu kyllä, että tuon verran tuli sakkaa, että kyllä sitä yllättävän paljon tuli, mutta onneksi vahinkoa ei kumminkaan, kun tuon pystyy aina tehdä uudestaan. Mutta niin. Onneksi sen suhde on kuitenkin aika lailla 20-80. Että olisi se nyt kiva, kun nuostakin olisi tullut, mutta saa noin onneksi kattilassa tehty aina uusiksi. Että sellainen.